No niin, näin saadaan sitten Kärpät naiset akatemian joukkueen pelaajakorttiesittely seuraavaksi joukkueesta numero 19, Kristiina Meriläinen. Terve Kristiina. Moro moro. Ollaan matkalla Alavudelle. Mitkä on Kristiinalla fiilikset? Ihan mukavat fiilikset on kyllä, että mukava taas päästä pelaamaan tällä joukkueella ja näyttämään taas parastaan tuolla kentällä. Niin, ollaan aamulla aikaisin lähetty, 6 bussi starttas, monetakoista ollaan tälle päivää herätty. Vartin yli 5 ja varttia oltiin hallilla. Varttia vale hallilla? Niin. Vai oliko helppo herätä? No kyllä nyt voi sanoa, että oli vähän tiukkaa tehdä, mutta ei ole pitkään aikaa herättykään näin aikaisin. Niin justiin. No Kristiina, vähän sinun esittelyä tässä videolla tarkoitus tehdä, niin minkälainen, milloin Kristiina on jääkiekon löytänyt? No minä olen löytänyt ihan pienestä pitäen, että no ekan kerran varmaan löi hokkarit jalkaan 3-vuotiaana ja siitä sitten 7-8-vuotiaana luistelukouluun kinusin itteni vanahemmilta ja sinnepä sitä ollaan menty. Ja tosiaan veljet ja sisko pelannut, niin niiden jalanjäljissä ollaan. Onko näin, että Kaukiputan ahmojen kasvatti? Kyllä näin on. Joo, mä eilen sattuin näkemään, sun iso sisko oli tuolla Pateniemen Ulupajäillä, niin siinä muutama sana vaihdettiin, niin tuli ilmi, että säkin oot Haukiputan ahmojen kasvatti. Minkälaisia muistoja on sieltä Haukiputan ahma-ajoista? Hyviä muistoja kyllä on, että luistelukoulu hyppäsi sieltä ja olisikohan ollut 5 vuotta, niin oli jo ihan joukkueen mukana sinne F-junnuihin, hyppäsin poikiin ja hyvin ottivat vastaan valmentajat ja pelaajat. Ja kyllä siellä sai olla, kun oli ainut tyttö aluksi, niin kyllä siellä sai olla hoivattavana, kun oli äitit siellä kyselemässä, että kaikki on hyvin. Niin justiinsa, kyllä. Ja sitten niin jossakin vaiheessa tie on vienyt Kärppiin. Joo, siellä kun 2-3 vuotta pelasin, niin sitten kun oli tyttökiekkopolo, kun oli Kärpissä, niin sinne E-tyttöihin ja sitä kautta D-tyttöihin. Ja sitten oli semmoinen kuin naiset kakkosjoukkue ja sitä kautta naisten liigaa. Olisinkohan ollut 9. luokalla, kun hyppäsin sitten naisten liigan mukaan. 9. luokalla naisten liigan mukaan? Joo. Joo. No nyt on sitten tässä lisäksi akatemiassa, liigan lisäksi akatemiassa pelannut, niin miten vertaisit näitä kahta eri porukkaa? Tämä akatemian porukka on, täällä on hyvin näläkäisiä nuoria tyttöjä, niin mukava tulla niin katsomaan vähän tätä toimintaa tännekin päähän ja vähän niin olla tuo vähän esimerkkiäkin mukaan. Ja oikein hyvältä näyttää tekeminen ja suunta on ylöspäin täällä. Kyllä. Sä oot Kristiina pelannut, jos ihan väärin muistan, niin tässä akatemian porukassa välillä hyökkäinä ja välillä puolustajana. Kumpi pelipaikka tuntuu omimmalta? No puolustajaa mä oon pelannut niin koko ikäni. Joo. Mutta kyllä se hyökkäjäkin on ihan niin mieluinen paikka. Nyt 2 vuotta sitten aloitin vähän niin kokeilemaan sitä hyökkäjän paikkaa, kun oli niin paljon puolustajia ja hyökkäjiä oli niin vähän tuolla liigan puolella. Niin voin sanoa, että kyllä ihan sikaa mukavaa ollut. Onko ne Saija tarkistaa ottanut mallia? Eikö sekin tehnyt sillä, että ensin uraa puolustajana, sitten nousi hyökkäjäksi? No katsotaan. Miten tavoitteet vielä tulevaisuuteen, niin minkälaisia on tavoitteita Kristiinalla? No tässä nyt vähän haen vauhtia täältä akatemian puolelta ja toivon mukaan vielä, niin pääsis tonne liigaankin pyörähtää vielä oikein kunnolla. Että, mutta eipä tässä ilon kautta pelata oikeastaan, että eihän sitä harjoittelemisen takia huvikseen tehdä vaan sitä, että haluaa pelata. Niin, haluaa pelata. Sulla on myös tässä joukkueessa vähän niin kuin sukulaistakin, eikö löydy? Joo, kyllä. Tuo Riina on niin. Veljen tyttö? Joo, veljen tyttö, kyllä. Miltä, niin antaako täti aina ohjeita sieltä vähän välillä Riinalle? Kyllä, mä yritän, mutta kai se meinaa kuunnella mun. Ja onko se niin itepäin ja jääräpäin, ettei tuolla kuunnella? se on vähän. Onko sussa yhtään sitä vikkaa, jääräpäisyyttä? Onko se sukuvika vai? Tai suku, en tiedä, eikä se vika ole, mutta löytyykö yhtään jääräpäisyyttä sulta? Tietyissä tilanteissa kyllä. Joo. Miten muuten vielä sinne junioriajoille ja muualle, niin ahmoissa aloitit poikajoukkueessa? Kyllä. Pelasitko niin kuin itseään nuorempien poikien mukana? Joo, nuorempien mukana. Oli vuotta nuorempia oli siinä. Niin, se tuntui jotenkin omimmalta.
sai pienellä kentällä aloitettiin. Ja Minkä ikäinen olit, kun aloitit? 7-8. Joo. Miten tota, pojat, ottiko ne aina hyvin kuitenkin mukaan sinne? Otti tosiaan tosi hyvin ja varsinkin loppua kohti sitten. Niin. Joo. Ei ollut mitään erikoiskohtelua poikien puolella ainakaan, että se oli kyllä ihan... Kyllä. Nyt sitten, kun sä olet 9. luokalla jo Kärppien liiganaisiin, niin tota, oliko sulla silloin jo siellä niinku pelipaikka, vakio pelipaikka liiganaisissa siihen sen ikäisenä? Joo, kyllä muistan, niin mut otettiin ihan hyvin vastaan siihen. Ja kun olin vielä alle 18-vuotiaiden tyttöjen maajoukkojen mukana, niin okay. Sieltä sai ihan hyvät ponnistukset sitten kanssa. Niin oli, alkukauden pelasin vähän kokeneiden kanssa, että saa sitä rytmiä sinne ja sittenpä vähän itsenäistyttiin siinä sitten, että piti alkaa jo eri kentissä kokeilemaan. Ja 18-vuotiaiden maajoukkueen mainitsit tuossa. Minkälaisia kokemuksia sieltä on? Kahdet MM-kisat kävi Tsekissä ja Suomessa. Tämä oli 18-vuotiaiden? Joo. Kyllä. Oli kyllä aivan, voi sanoa, että onhan se hieno puki ja se sovipaita päälle ja edustaa Suomea ja varsinkin Tsekeissä kun oltiin, niin Tsekkiä vastaan kun pelattiin ja Tsekki on aivan huippu jääkiekkomaa, niin siellähän oli täys halli. Joo. Kyllähän se oli jotenkin aivan uskomatonta pelata siellä, vieläkin muistaa sen, kun ei siellä kuulu siellä kentällä yhtään mitään, mitä siellä oli. Että kyllä siellä huippua muistoja ja jäänyt ihan hyviä ystäviäkin matkan varrelle. Ja joo, kyllä varmaan. Ja ne on mahtavaa. Olipa hyvä kuulla tuo, että sulla on niin alle 18-vuotiaat ja kahdet MM-kisatkin löytyy vyöltä. Joo. Onko mikä on se urata niin kuin päällimmäisenä huippuhetkeksi? Huippuhetkiksi? No kyllähän se oli... No tietenkin no maajoukkojen jutut on yksi oma juttusa, mutta sitten kun ekan kerran voitettiin Suomen mestaruus Kärpissä 2011 ja 2012, niin kyllähän se oli niin kuin sillä, että kun oli nuorimpien joukossa siellä ja sitten kun pääsi vielä pelaamaan siinä loppuotteluissakin, niin se oli vielä Ilvestä vastaan, sen muistan vielä, niin ja kotona voitettiin, niin kyllä se on ollut sitten niin kuin se huippukohta siellä, aivan. Ja sitten tietenkin muut tulee perässä, sitten ne muut mestaruudet siellä, kaksi muuta, mutta kyllä se on. No niin, hieno. Onko sulla ollut Kristiina Meriläinen niin joku idoli tai suosikin, ketä oot niinku seurannut? No kyllä nuo sisarukset tulee sieltä, Timo, Tommi ja Hannele, niin ne on yksiä. Mutta niin, sitten on tietenkin, mä oon Kimmo Timosta kyllä niinku seurannut. Äärin puolella se on semmonen. Monet varmaan tiedäkään täältä. Monet ei välttämättä tiedä, mutta kyllä mä muistan Timoset erittäin hyvin. Mä fanitin häntä jo silloin, kun se pelasi IFK-mestarijoukkueessa 98 vuonna. Sä et ollut tainnut vielä syntyä silloin. No joo, ei. Niin sanoit tuossa isosisko Hannele, niin oliko näin, että siinä vaiheessa kun hän siirtyi, lähti Kärpistä pois, niin sä menit sinne sitten liigajoukkueeseen? No ei ihan tainnut olla niin, mutta melkeinpä. Hannelehan jossakin välissä valmensikin. Mua oli Ahmojenkin mukana, oli valmentajana ja sitten se tuolla tyttöjen puolella oli valmentajana kanssa. Se on ollut mulla myös valmentajana. Okei. Okay. Mutta milloinhan se, en muista kyllä yhtään tuossa. Jossakin välissä se kävi pyörähtää siellä liigassa kanssa. Kyllä. Jatkumaa. Sä oot nyt ollut tässä naisten akatemian mukaan ja ollaan tällä hetkellä Alavudelle pelimatkalla ja sarja kärki APV Alavuden peliveikot vastassa, niin minkälaisilla mietteillä Kristiina tuohon päivän otteluun? Mielenkiintoisella. Ihan ei ole pitkä aikaa Alavudella tullut käytyäkään. Ja niin näet sä ollut sillä aikaisemmalla reissulla? Et ollut en, en ollut. Okay, en, ollut. En ollut siellä. Että ihan mielenkiintoinen. Odotan kovaa hyvää taistelua ja lähdetään joukkueena pelaamaan ja tekemään maaleja taas paljon. Niin että eiköhän, ei meillä tää voittoputkeen voida katkoa tässä vaiheessa. No niin, siinä on hyvä sapluuna tälle illalle tai tälle päivälle. Ja laittelepa vielä tähän loppuun, niin terveiset vielä jollekin. No laitetaan terveiset sinne kaikille haukiputtaalaisille, kun sieltä ollaan lähtössä. Niin kotikonnuille. Kotukonnuille, kyllä. Hyvä, kiitos oikein paljon tästä Kristiina Meriläinen. Ja toivotan paljon tsemppiä tämän päivän otteluun ja kuin myös jatkoon. Kyllä, kiitos.